tiedetään. Yksi. Arbetson ilmalaiva on tulossa hakemaan akkua Jean Bisonilta. Ja kaksi. Me voidaan viedä Arbetson Cockverkin aivot vain, jos me keksitään tapa hiipiä siihen alukseen. Mutta sitä ennen meidän pitää vohkia Jean Bisonilta Cockverkin kynnet. Aikaa on vähän ja tehtävää paljon. Totta, totta. Mutta kaikki ajallaan. Mä en näe tätä Savottaa kartoista. Sun pitää tutkia Savottaa ja ottaa tiedustelukuvia. Ne auttavat mun sensorit kohdalleen. Ei hätää. Mä hoidan kuvat. Jäätävää säätä odotellessani. Mä otin vapauden muunnella sun keppiäsi. Nyt sen voi jakaa kahteen osaan, jotka sopii kiipeämiseen. Kiipeä tuon jäälevyn huipulle. Hyppää ja aloita painamalla ympyränäppäintä. Kiva nähdä, että mun muutos toimii noin hyvin käytännössä. Nyt tutki aluetta. Tiedustelutiedot kelpaisivat. Noi saaterät näyttävät aika vanhoilta. Tää Savotta on kai ollut täällä aika pitkään. Täällä on näköjään karhujakin. Mielenkiintoista. Siitä lähtee radiosignaali. Jean Bisonin talo. Pedon luola. Pahuuden pesä. Ekologisen tuhon synnyin sija. Kiehtovaa! Sensorini löysivät langattoman yhteyden tohon laivaan. Sitä kai ohjataan tietokoneella. Okei, eiköhän se riitä. Mennään nyt itse. Pelkkä katsominen saa mun pään pyörälle. Tiesin. Sisäänkäynti oli lukittu sisältä. Tuo on akkulaturi. Mutta missä on se akku, jota Arbetson tuli hakemaan? Sä voit ottaa kuvan myös Jean Bisonista. Wow, Sly, kuuntele. Hän mutisee itsekseen. Ei jätä, Sean. Pystyt siihen. Metsurikisat kaipaavat enemmän mielenkiintoa. Mikä houkuttelisi enemmän osallistujia? Napakymppi. Laitan Cockverkin kynnet palkinnoksi. Eiköhän osallistujia saa. Vaikka ketä minä huijaan. Minä voitan niin kuin aiemminkin. On kova olla näin kova. Todellakin. Palaa turvapaikkaan. Meidän pitää puhua näistä metsurikisoista.
varustettu radioseurantalaitteilla. Jos sä kerät niitä tarpeeksi, me voidaan rakentaa seurantajärjestelmä Jean Bisonin talon ympärille. Mä olen aina valmis vakoilemaan. Ensiksi sä saat ryömiä karhuluolaan ja viedä tavarat. Hoituu. Radiolähettimet ovat karhujen suussa. Sun pitää hiipiä sisään ja näpistää ne, kun karhut haukottelevat. Turvallista. Pysy kaukana säröilevästä jäästä. Siinä käveleminen herättää karhut. Mä pidän ton mielessä. Sun pitää laittaa radiolähettimet tarkasti valittuihin kohtiin, Jean Bisonin tukikohdan ympärille. Kuulostaa helpolta. Kun sä olet kohdalla, aseta lähetin ympyränäppäimellä. Halonhakkuoppaalta, jota me voidaan käyttää kisassa. Valitettavasti se on jäätynyt jääseinämään. No miten me muka se saadaan? Odotetaan ilmaston lämpenemistä. Tuota laaseria käytettiin kovien tukkien leikkaamiseen. Jos sen voisi tähdätä ulos ikkunasta sun avulla, mä voisin valjastaa sen energian sulattamaan jääseinämän ja vapauttamaan kirjan. Miten mä tähtään tällä?
Tän seinän toisella puolen pitäisi olla vipu. Käännä sitä ja tule ulos! Onnistuit! Laseri on tähdätty ulos ikkunasta! Osumaan jääseinämään. Sun pitää muuttaa sen suuntaa antamillani jääkristalleilla. Eli mä vaan menen sinne, mihin laser osoittaa. Laitan kristallin paikoilleen ja se heijastaa säteen toisaalle. Se halonhakkuuopas on pian meidän. Piristy, Kamu. Me saatiin se opas. Taistelut sen Istanbulin keikan jälkeen. Se oli upeaa!
pääset taistelemaan ilman kunnon valeasua. Vanha hirvenpää hoitaa homman, paitsi että sä et pääse tuonne ylös. Piiloudu tähän tynnyriin ja mä lähetän Slain hakemaan sen pään. Sly, jos sä saat haettua hirvenpään tulematta ilmi, Murray voi liittyä taistelukerhoon herättämättä epäilyksiä. Murray, koppi! Kamut! Uskoko joku teistä voittavansa hirven? Ja löysikö vielä vetoakin? Sopii mulle. Mulla ei ole paljon rahaa panokseksi, mutta en ikinä häviä millekään tuokkaalle. Taistelutankin ohjaaminen vaatii taitoa. Ohjaa vasemmalla analogisella sauvalla ja kaasuta X-näppäimellä. Kerättyäsi panoksia, paina 4 näppäintä ampuaksesi. Tässä vinkki. Sä voit tähdätä vain, kun et liiku. Mulla ei ole rahaa. Ehkä se ei haittaa. Riippuu vähän. Riippuu mistä? Siitä! Tiedätkö, missä revontuliakku on, vai et? No, kai mä olen sen velkaa. Jos me halutaan kotkan muna, sun pitää ensin tuhota kaikki öljyputket. Se näyttää jykevältä. Murray on vahva, mutta nyrkit eivät pysty metalliin. Ei hätää. Näetkö tuon karhun tuolla? Hän on harmaa kasvo. Vartijat eivät välitä siitä, koska se on sokea, eikä aisti mitään, paitsi että se haistaa. Jos tuo vanhus haistaa kalan, sitä ei pysäytä mikään. Käytä harmaa kasvoa öljyputkien tuhoamiseen. Mutta mä en haise kalalle! Enhän! Miten mä voin houkutella sitä? Bentley on mennyt joen rantaan. Hän heittelee pommeja veteen, ja kalat lentävät taivaan tuuliin. Niitä tippuu lähelle sun sijaintia. Eli sä haluat mun heittävän kalan öljyputkiin, että harmaa kasvo repii ne palasiksi? Aivan niin. Voit jopa heittää kaloja vartioihin. Maku sen kun paranee. Hyvä homma. Vie harmaa kasvo seuraavalle öljyputkelle, houkuttelemalla se kala. Tuo karhu juoksee aika vauhdilla. Hän on jo matkalla.
Turvatalon sensorit kertovat, että harmaa kasvo on liikkeellä. Harmaa kasvo liikkuu sun suuntaan. Harmaa kasvo sai vainun. Hän tulee. Mun pitää mennä sinne ja hajottaa se. Kuulostaa Murrayn hommalta. Itse asiassa tähän tarvitaan kaikkien apua. Etuovi on lukossa. Ja sä oot ainoa, joka pystyy kiipeämään katon luukulle. Sisällä hiivit takaisin alas ja avaa ovi. Me autetaan muussa. Selvä. Nähdään alhaalla. Suunnan tietokoneelta, kun sä käännät pääkatkaisimesta. Se antaa Slylle tilaisuuden kiivetä voimalinjoja ja ylikuormittaa järjestelmän ylhäältä. Ylös alas, ylös alas. Tänne pitäisi laittaa hissi. Tämä pitää kääntää pian takaisin! Niin! Tää on raskaampi kuin luulen!
näemme Jean Bisonin metsurikisassa. Me tarvitaan Kanadan jättikotkien apua. Niiden pesät on tuolla jäävuorella. Näpistä yksi muna ja tuo se ehjänä turvapaikkaan. Me käytetään kotkan suojeluvaistoa Bisonia vastaan. Niin, kuulostaa helpolta, paitsi että mä joudun uimaan toista kilometriä jääkylmässä vedessä. Miksi uida, kun voit liitää? Kun öljyputket ovat romuna, kaikki tulenarka-aines on syttynyt palaamaan. Eli liekkien synnyttämä ilmavirta antaa mulle lisää korkeutta. Muista vaan pysyä kaukana tulesta. Jos sä menet liian lähelle, harmaa karhu syö grillattua pesukarhua illalliseksi. Ihastuttava mielikuva, Bentley. Voidaan luottaa Murrayn vasikkaan. Akku on piilossa tossa siilossa. Matkustaaksemme siinä, meidän pitää purkaa revontulienergia. Kiinnittämällä laivan tartuntakoukun siilon kärkeen, me saadaan virta purettua pois akusta. Murray on valmiina heittämään sut laivaan. Laivalla mä hakkeron ohjauksen ja siirrän laivan tarpeeksi lähelle koukun ampumiseen. Okei. Okay. Mä kiipeän siilon katolle ja kiinnitän koukut. Kuinka monta tartuntakoukkua me tarvitaan purkamiseen? 3 riittänee! Kun eka on kiinni, Murray ja mä viedään toinen laiva. Pysy sä paikallasi! Viimeinkin. Mä sain helpon nakin. Mä olen valmis heittämään sut laivaan! Mun kädet on valmiina! Nyt hakkeroimaan ohjaus! Let's go.
automaattiohjauksen hyvin. Laiva siirtyy paikoille. Mä olen siilon katolla. Ammu se koukku tänne, niin mä kiinnitän sen akkuun. Koukku on paikalla. Teidän pitää hakea toinen laiva ennen kuin kukaan huomaa, mitä me tehdään. Toinen koukku on paikoillaan. Vielä yksi koukku ja tämä tyhjenee. Mä mietinkin, mitä tolle tapahtui. Ehkä se tykkää olla jäässä. Kammio on tyhjä. Me ollaan valmiita menemään sisään.
pojat! Mennään ja voitetaan ne kynnet Jean Bisonilta! Sly, yritä pitää matalaa profiilia, ettei hän vaan tunnista sinua! Anteeksi, herra! Me nöyrät metsurit haluttaisiin osallistua metsurikisoihin! Luuletteko voivanne voittaa Clockworkin kynnet? Joo, mä annan teidän kokeen, kunhan maksatte osallistumismaksun. Kiitos, toveri! Me... vain otamme paikkamme kilpailussa! Nauttikaa, kun vielä uskotte voittavan. Sitä lähemmäksi voittoa ette pääse. Änä vuonna aloitamme halonhakkuun kilpailun. Kukaan ei tule rikkomaan ennätystäni, mutta kokeilu. Ei hassumpaa, mutta katso ja opi. Vilkon tuon tukin ilman hienpisaraakaan. Okei, Bentley, sun vuoro. Laita se kotkan muna Bijoniin, ja vihaiset kotkavanhemmat singahtavat häiritsemään häntä. Osaa käsitellä kirvestä. Katsotaan, miten sinä pärjäät jääseinämällä. Aika hyvin ruipelolta pesukarhulta. Katso nyt ja opi! Minä näytän, miten tosimies kiipeää. Murray, käytä niitä tartuntakoukkuja Bisoniin! Sun pitää kiinnittää kaikki kolme, että saa vedettyä hänet irti seinämästä! Siltä, että nostitte taas väärät kortit. Enkö koskaan kertonut tuomarista, joka viime vuonna antoi minulle vahingossa alle 10 pistettä? Tilanne on tasan ja vain yksi laji jäljellä. Harmi teille, että se on paras lajini tunkijuoksukilpailu. Okei, näyttää helpolta. Mun pitää vain pysyä kuivana. Metsien mies juoksee. Hullua! Jean Bison on pelottanut tuomarit niin, ettei hän voi hävitä.
Olet oikeassa. Heidät pitää vaihtaa. Okei, mä keksin tän nyt lennosta. Mutta mitä jos mä käytän harhautusta ja houkuttelen tuomarit luolaan yksi kerrallaan? Sisällä te lyötte ne kanveisiin ja viette heidän vaateensa. Nerokasta! Kun kaikki tuomarit on hoidettu, me voidaan vaihtaa vaatteet ja ottaa heidän paikkansa tuomaripöydässä. Sly! Sä voit hämätä tuomareita herätyskellolla ja houkutella heidät luolaan! Loista suunnitelma, Sly! Mutta sun pitää kiirettä! Kun Sean Bison lopettaa juoksemisen, aika loppuu! Sir Ruipelo, pesukarhu ja sen ikävät ystävät. No, jos te haluatte kynnet, ottakaa ne vain! Aa, päätä särkee! Niissä kynsissä oli potkua! Sly! Mary! Herätkää! Joo, mä oon hereillä, mutta älä huuda. Mun päätä särkee. Oh, kuka? Missä me ollaan? Mitä tapahtuu? Tää näyttää sahan ohjaushuoneelta. Bison heitti kai meidät tänne odottamaan kuulusteluja. Mä tosin haluan karata ennen kuin hän palaa. Näyttää siltä, että me ei mennä mihinkään, ellei... Ellei mitä? Ellet sä mahdu tosta reiästä. Kyllä mä kai mahdun siitä. Mä meen alas ja vapautan teidät ulkoa. Jos mä tarviin apua, mä soitan radiopuhelimella. Ehkä sä voit auttaa näillä sahanohjaimilla. Sillä välin mä voin yrittää murtaa ton oven. Ajan myötä mä ehkä saan jotain aikaan. Sovittu. Onnea, Bentley, ja muista huutaa, niin mä voin auttaa sua ylhäältä. Bentley, ootko okei? Mä en näe sua täältä, mutta kuulin tömähdyksen. Olen mä! Annakko mä ensin vedän henkeä? Joo, kuka se siinä? Olisi pitänyt arvata, että surkea kippari livahtaisi rotankolostakin. No, mä pudotin lasini. Mä tulin hakemaan ne. En ole kaltaisesi. En ole tyhmä. Te olitte tajuttomina. Me vierailimme piilopaikassanne ja veimme Clockworkin osat. Hyvä kauppa. Arpeggio oli valmis maksamaan hullun paljon koko saalista. Hän osti kynnetkin. Näitkö kaikki Clockworkin osat? Ovatko ne Arpeggiolla? En odottanutkaan, että kaltaisesi voisi ymmärtää kaupan teon päälle. Te typerät kilpikonnat ette erottaisi metsää puuta. Aivan!
Aika näyttää, miten typeriä me kilpikonnat olemme! Sly, mun käskystäni! Selvä. Valmistaudu, Bison! En garde! Okei, pähkinä. Kohta murskaudut. Huuda, mitä vipua mun pitää vetää. Sahat! Hyvä. Tee se, pääse! Kapaa. Tukki! Aha. Lienkejä! Tulkaa tänne, pojat. Hoidetaan tämä torakka. Terä! Terä! Polta! Tukit! Ole hyvä. Liikitä! Okei. Pudotamme! Saa! Jep. Tukit! Liikitä! Hoitu. Pudota tukki! Syö dynamiittia. Saa! Jep. Liekkejä! Liekkejä! Hyvä. Pudota tukki! Siinä. Huulta! Pudota tukki! Liekkejä! Tukit! Valta! Kelpaako? Päätänne! Okei. Tukit! Tukit! Alus, löikö nelisilmäinen kilpikonna minut? Ajat ovat muuttuneet. Taas kerran aivot lyövät lihakset! Hyvä homma, Kamu. Se oli hyvin ajateltu. Älkää unohtako mua! Sä teit upeaa työtä tuon oven avaamisessa, Murray. Kiitti! Bison, Alpessa ilmalaiva saapuu hankimaan revontuli akkua minuutin päästä. Okei, itse kehu saa riittää. Jos me aiotaan saada Clockworkin osat takaisin, meidän pitää nousta ilmalaivaan. Siiloakku ei ole kaukana. Jos me juostaan, me voidaan ehtiä. Puhe riittää liikkeelle! Liikettä! Se alus on tulossa! Suljettuamme itsemme revontuliakun sisään tuli pimeää. Pari pitkää minuuttia me vain istuttiin pimeydessä. Kukaan ei uskaltanut puhua, etteivät Jean Bisonin miehet olisi huomanneet meitä. Aika tuntui pysähtyneen ja sitten se tuntui. Meidät nostettiin Arpegion ilmalaivaan. Se oli niin outoa. Kaikki saaliimme oli varastettu meiltä. Clockworkin osat olivat mennyttä. Katsoessamme akun sisusta, me kaikki tunnettiin se. Epäonnistuminen. Mä halusin jo toimintaa. Mitä tahansa. Bentley yritti saada tilanteeseen jotain järkeä suunnitelmillaan, mutta Murray otti sen pahiten. Hän vain istui murjottamassa, kun vaunu katosi horisonttiin. Se oli Murrayn elämä. Tiesin, että meidän piti keksiä keino hyvittää se hänelle. Thank you.